Morjesta. Jumalauta, kun on pää kipeä tuo. Tuli vähän juotua tota pisseä ja siideri eile tuo, niin vähän aivois sykkii, mutta tuo. Eiköhän se tästä tuo. Täytyy nyt tuo niin purkaa tämmönen vitutuksaihe koko maailmalla tuo, niin että mähän olen siis semmonen ihminen, että mä tykkään tosi paljon kuunnella radioa. Mutta tota, se kun tuntuu nykyään, että ei oikein pysty. Kun sieltä tulee siis, en tiedä onko tullut itselle joku emotionaalinen burnoutti vai mikä on niinku tapahtunut, mutta mut se tuo niin, että kun kaikki radiokanavat puhuu pelkästään seksistä ja pornosta. Ja sitten ensinnäkin se tuo, niin että sitä saatana hinttien ylistämistä. Kun mä en oikeasti niin kuin suoraan sanottuna tiedä, kenen muroihin siinä enää niin kustaa siinä homojen ylistämisessä. Kun tuntuu, että ne homo kärsii siitä itsekin siitä. Että niin vaan kerätään niin kuin tulisiin hiiliin vaan jo pää päälle. Mutta tuo se tuo, niin että joka vitun radiokanava niin puhuu jostain pornosta ja seksistä. Et jos se nyt jumalauta mitään muut aiheet keksitään, niin pitäkää nyt saatana turpanekin ja soittakaa sitä musiikkia. Ja ensinnäkin se, että soittakaa jotain muuta, tuo niin kuin Jore Marjarannan Haaveet kaatuu tai tuon Jonna Tervomaa Rakkauden haudalla, niin tuo. Että kun ne on aika lailla taputeltu jo ne biisit. Ja sitten ensinnäkin se, että mua vituttaa ne naistoimittajat, kun jumalauta sitä kikatuksen määrää. Että se tuo niin, että miettii aikana se, kun Aamulypsykin oli helvetin hyvä, Suomipopilta hyvä ohjelma. Mutta jumalauta, kun se naistoimittaja, siis sillä saatana kikatuksella pilasi se koko saatana ohjelma. Tuo niin kuin ensi Jaajo sanoi, että mä panen sua perseeseen, niin hihihi, Jaajo, älä pane mua perseeseen, hihihi. Et jumalauta, et kun se on niin vitu raskaa käy se ohjelma. Ja sit se täytyy niinku tuo niin siitä hintiylistämisestä puhua, niin kuin nykyään kaikki biisit lauletaan niin saatana hinttimäisellä äänellä. Ja sit ensinnäkin se, että niissä on se sanoma ihan jumalattoma heikko. Et se, että käännät sä niinku minkä tahansa radiokanava päälle, niin tuo niin sieltä tuo, niin tulee samatyyppinen biisi. Et oh baby, please don't leave me, love you baby, I'm dreaming you every night, yeah yeah, every night, every night. If you leave me, you're fucking crazy. Tämmöisellä niin kuin tyylillä lauletaan. Ja tämä kaikki lauletaan ihan saatana hinttimäisellä äänellä. Ja sitä nämä kaikki biisit on samanlaisia. Sitten jossain vitu 7 päivää lehdessä lukee tuo, niin että uusi moderni artisti etsii uusia biisinaiheita. Niin mitä se sitten tekee tuo? Sitten pistetään seuraavaa biisiä jotain vähän haitarimusiikkia lisää ja samat sanat. Oh baby, please don't leave me, love you baby, I'm dreaming you every night, if you leave me, you're fucking crazy. Niin samat sanat siihen. Niin eikö tämä nyt vähän vitu puuduttavaksi käy? Ja se mun täytyy erityisesti sanoa niin kuin Radio Novan naisjuontajasta. Mun täytyy ihan rehellisesti sanoa, että jos mulla olisi semmoinen vaimona, semmoinen nainen, mitä se Radio Nova naisjuontaja on, että jos mun vaimoni kikattaisi niin paljon, niin mä saatana ampuisin semmoisen emännä. Ja on ihan tosi juttu. Se tuo niin, että jumalauta, kun mua vituttaa tuossa radiokuuntelussa, että paljon parempaakin pystyttäisiin tekemään. Ja se tuo niin, että kun Suomi on aina tullut musiikissa, niin 50 vuotta jälkeen muita maita. Sekin tuo niin, että täällä on jotain saatana hilpatihippan hippanpäin musiikkia kuunneltu tuon ja aamustiltaa tuon ja sitä on nyt saatana 100 vuotta kuunneltu putkeen, niin eikö sitä nyt perkele voisi ruveta muuttamaan jonkun muun näköiseksi?
En tiedä. Vittu mua vituttaa nuo saatana radiokanavat. Tämmönen ne tuli purkauduttua maailmalle. Ei mitään tuo, niin koetaan jollain tavalla toipua. Se on moro.